Morjesta. Oluttestiä. Siinä on mitä tännekin on laittanut oluttestiä. Siinä on noita aikaisemmin nauhoitettuja. Ja nyt on tämän päivän lauantain testiä. Ne on näitä Oktoberfest-olusia. Eli tässä on Paulaner. Oktoberfest Bier. Saksalainen lager-olut. Ja Paulaner, tässä oli 6 volttista tämä Paulaner. Näpä sitten tätä lukaa se. Niitä on tosiaan 6 kappaletta näitä Oktoberfestin erikoisolusia tullut, niin Alkosta löytää. Paulaner. Kullan keltainen keskitäyteläinen miedosti humalut ja raikas olut, jonka aromeissa on hunajamaltainen hedelmäisyyden sitrusta sekä yrttien tuntua. Yhdistä vaikka paistettuun kalaan. Sehän on kalaa, mihin ollut sitten. Harmi, kun ei nyt olisi paistettua ahventa olisi tämän kanssa, niin sehän voisi toimia. Tämän näköinen. Ja takana näkyy sitten tuo olut hylly. Siellä näkyy vähän rekvisiittaa, pulloja ja mitä on maisteltu tuossa ja laseja. Paulaner ainakin hyvin kirkkaan näköinen oluthan tämä on. Kullan keltainen väritys. On kyllä raikkaan makun. Siitä eipä se yli eikä ympäri. Eikä nämä oikeastaan mitkä. Saksalaiset oluet on vielä pettymystä tuonut, että tosi hyvä ja tosi hienossa laakereissa, niin laakereissa on rimaa korkealla, että on niin paljon näitä hyviä laakereita tullut maailmaa. Suuri osa on kyllä ollut ulkomailla on sitten ainut, mikä on pilsnereistä nyt suomalainen ollut hyvä, niin oli tämä karhun. Karhun pilsneri, mutta niin kuin suomalaiset laakerit nuo, niin en ole vielä ei ole tullut vastaan pienpinnan suomalaista laakeria. No tietenkin alussa joku Sandels saattaa tuntua hyvältä, kun ei ollut vielä maistellut ollenkaan näitä ulkomaalaisia, mutta mitä enemmän näihin eri maiden makumaailmaan on tuossa nyt uppoutunut, niin sitten toinen toistaan parempia alusia vaan löytyy. Mutta Paulanerille niin 4 pinnoa annan tälle. Mutta saksalaiset ei ole ikinä, että ne on kaikki melkein niitä 4-5 pinnan alussa. On nyt ihan sama, antaako sen 4-5, mutta annetaan nyt 4 tälle. Suosittelen koettamaan näitä Alkosta. Tosiaan löytää, sitä varmaan löytyy Kiuruven Alkosta ainakin, niin omaa hylly sitten, missä on nämä kaikki Oktoberfest-kaljat. Mutta ei mitään. Näihin kuvia. Näihin tulee. Täältä tähän.